Kylläpä nyt löytyy aaren romu ukon romuläjästä. Tämähän on tämmönen vanha Valor-merkkinen petrolilämmitin, mikä on pikkusen ottanut siipeisen. Koitetaan tehdä tälle semmonen kevyt käyttö entisöinti, että saatais kuntoon sen verran, että voisi lämmittää sille jotain kömmännää. Näin tätä jo vähän tutkiskelin etukäteen. Tämä aika pienellä vaivalla saadaan kuntoon. Minäpä näytän vielä tämän avoamisen ja sulkemisen tarkemmin. Elikkä tämähän on vain saranoitu tuommoisella saranalla ja tämmöisellä salavalla, millä se saadaan tämä koneisto näkyviin. Tuosta painetaan ja käännetään luukku auki. Täällä on vain tämä, en minä tiedä mikä tunneli tämä on, siellä se liekki noussoo ja lepattaa ja lämmittää pöntön ja lämmin ilma haehtuu sieltä poikkeen. Ja tämähän on niin kuin öljylamppu periaatteessa, että pöntössä on öljyä tai sitä, mitä se onkaan. Katsotaan. Ne tässä on ennen etikettiä. No vähän niin kuin lamppuöljyä, valopetrolia. Niin sitä on säiliössä ja sitten on tuommoinen nuppi, millä se etsitään sydäntä ylös ja alas, ja sen mukaan siinä pallaa isompi liekki ja pienempi liekki. Ja se on niin simppeli vehe. Tämä näytäisi tämä muuten olevan kunnossa, muuta kuin että sydän vaihtaa. Ja itse tähän kuoriossaan, niin mä pakutan sen vain vasaralla ronskisti suoraksi nuo lommot ja vääntelen sitä sen verran pyöreiksi, että se on pyöreä. Ja pikkusen jos hiekkapaperilla ottaisi tästä tätä pintoa näistä ruostuneista kohti ja sitten duoda vedästään siihen tuommoista plakklossia pintaa. Matta, ei kun kiiltävää mustoa maalia. Ja eihän se, ei siinä vielä kaikki. Sitten on tunnelman tuojat nimisestä verkkokaapasta tilattu uusi sydän, joka on Valorin vikki V44. Ja sitten tuohon käyttöön liittyvä tämmöinen leikkuri, millä tasataan se sydämen pinta aina silloin tällöin, kun tarve tulee. Ei välttämättä tule, mutta se paremmin, tasaisemmin pallaa, kun tällä silloin tälle oikassa on ne nokiset syömmen. Tuosta niin kuin näin pyöritetään tuo jup jup jup. Niin nuo terät leikkoo sen sydämen reunat suoraksi. Sellainen olisi homma. No sen voisi ekana tämän pöntön oikoja ja katsoa, että minkälainen siitä tulee. Pistetään pikkupössäkset öljyä, niin kuin aina näissä kötöstämisvideoissa ruukkoavat nuo entisöjät suihkutte aina VT40 tänne. Näillä kahdella mutterilla on pitkät tangot tänne ja tämä kans on kiinni niillä. Niin tuo aakastaan ja sitten sen sopi väänneltyä ja tuoda oiottua ja maalattua. Pannaan nyt tuohon niin tiraus, nuo nyt ei näitä ruosteisilta, mutta tämmöinen se on tapa näissä videoissa aina, että sumutellaan tuota öljyä ihan ylettömästi. Kun kerran tuo lasi on mennyt tuosta päreiksi, niin jos sen vaihtaisi tuon, niin minusta tuo näyttää ihan tavalliselle lasille, että sen kun leikattaa vanhasta ikkunasta. Tämä pyörii kyllä niin tyhjän tuntuisesti, että sillä varmaan mutteri pyörii hupia tuolla takana. Se on pakko aakastaa nämä ensin. Niin saapi pienen kätösen survottua tuonne tullalalla. Noin.
en löytänyt tähän kömpelömpiä työkaluja, vaikka yritin ehtiä kyllä. Elikkä ne oli vaan näillä pitkillä pinnapulteilla kiinni tuo hököitys. No nämähän on helppo nyt hakata ja väännellä polveen vasten sen verran suoraksi, että sen sopi käyttökuntoon. Tuolla näkyy mutterit olevan tuossa lasiin kiinnityksessä ja no nehän tietysti pyörivät sille hupiin ja pistetään siihen lukkopihdit. Näissä ei minkään merkkisissä lukkopihdeissä on melkein yhtä hyvä ote kuin Faakkomin lukkopihdeissä. Pyörisiköhän nuo yhtään paremmin, jos harjoisi tuota kierreossa vanhalla kunnon törkyisellä messinkiharjalla. Kyllä, jos ei kohta aukia, niin sitten se ei aukia. Kyllä se taisi se harjoaminen auttoi, kun nythän tämä lähti pyörimään jotenkuten. Minä luulen, että nyt on tuskallisin osuus toteutettu tässä projektissa, kun nuo ruosteiset ruuvit avattu. Tämä vain hinkattaa hiekkapaperilla nyt tämä tötterö ja ehkä vähän tätäkin ja pöhäytetään siihen käläkälää muaalia ihan romskisti. Tämä ei nyt edes, en yritäkään mitään hienoa tehdä, kunhan vaan saapi semmoisen, että se pielepäin ei näytä noin ruosteiselle.
Se on tuota, missä se sanotaankaan. 150. Tämä on sen verran 150 ehkä tämmöiseen homman karhakkata, että siihen varmaan jääpi ne ruamut näkyviin tuon käläkälämuolin jälkeen, mutta eipä se nyt tässä ole semmoinen oleellinen asia. Ne sopi näkyäkin, kun tämä on tämmöinen käyttövehkeen siistiminen vain. Ryyt hermo meinas mennä tuohon hiekkapaperilla hinkkoon, missä niin minä kävin rälläkän teräsharjalla ajamassa nämä, niin lähti ihan hyväksi. Kohtalaisen puhtaaksi tuo pinta, että nyt sen kärsii muolata. Sisäputki jääpi ruosteeseen. Tämä nyt on vain tämmönen vähän niin kuin Aaton myöntihuolto, että paitsi minä en aio tätä myyä, kun minä pistän tämän käyttöön, mutta eipähän se tullut ruostehaitto tulla sisälle. Se rälläkkä ei oikein kuontunna, sillä on vähän hankala aio tulla sisällä, niin jääkkäät nyt toistaiseksi, niin onpahan vielä 10 uuteen öljylamppuohjelmaa aineesta tässä vielä. Nyt otetaan vanha kunnon rensamaalipesua ja pyyhkelehittää sillä pinnat ja vetästään kiiltävää musta käläkälää pintaan. Aika vähissä alkaa liemi olla, ei ole kuin pikkutiraus tiellä, mutta jospa sillä saisi tämän projektin vielä läpi. Sittenpä otetaan käsittelyyn tämä itse poltin osa. Roskia on jonkun verran tankin pohjalla, mutta eihän tuo näitä pahemmin ruosteisilta. Vähän on tietysti ottanut ruostetta, mutta ei se mitään. Nämä osathan olivat jumissa muutama päivä sitten, vaan minä tuota öljyä kävin supsuttamassa ja pikkusen nitkuttelin niitä, niin ne rupesi liikkumaan ja sehän vain lähti irti. Eli toimintaperiaatehan tässä on semmoinen vain, että siinä on keppi, missä pyörii pikkuinen hammasratas. Ja tässä on tuommoiset kolot, mihinkä se hammasratas ottaa ja tuosta kun veivattaa, niin syvän noussoo ylös ja alas. Näitähän on eri mallisia, joissain se on semmoinen pienempi peltileperi, mikä tähän tarttuu näin niin kuin kiinni. Ja siinä on sitten se hammastanko, mikä vastoo tuohon rattaaseen. Mutta tämä toimintaperiaate on näissä samanlainen yleensä. Ja tuossa on läpireikä, mistä tullaan tänne vekottimen
alta se ottaa siltä niin kuin ilmaa tähän palaamistapahtumaan. Ja sitten kun siinä on tuu se kotelo päällä ja se on kasattu tälli, niin se palaa aika hyvästi ja puhtaasti. Tällepä nyt ei oikeastaan tarvitse tehdä muuta kuin vaihdettaa uusi syön ja vähän puhistellaan pinnalta möhnää. Ja tuo nyt oli tuo polttimen reuna. Se on jostain syystä murjottu tuolla lailla. Tuolla lailla vähän linkku, niin minä pihillä vääntelen sen suoraksi. Tämä. Nytpä se alkaa olla niin puhas, kun se minun käytössä tarvitsee olla. Tuo sydänhän oli hapettunut jotenkin kiinni tähän putkeen. Siinähän näkyy tuo kankaan kuvio vielä. Tuo oli aika tiukassa, että tuota kannattaa varoa, että ei tästä lähde pyörittämään voimakkaasti sitä, vaan minäkin tämän, kun se oli tuossa paikalla, eikä se liikkuna tästä nupista, niin pistin tuota öljyä sitä ja tuosta kitkutin ja pyörittelin sitä vähän, niin se pikkusen ruvesi liikkumaan ja sen jälkeen sitä sai varovasti, kun veti toisella käellä ja tästä vähän työnnätti tuota ylöspäin, niin sehän vain irtos. Mut, otetaanpas teillä tämä uusi. Onkohan tämä edes sopivanlainen? Katsotaan, check it out now. Siinä on vain tuon verran enempi tuota syöntä. Että eihän nämä loputtoman pitkään pala tämmönen syön. Tuolla on tuo Aladdinin lamppu, mikä aikaisemmin, tuosta mulla on joku aikaisempi video, niin tässä alkaa tuo sydän olla lopussa. Että onhan se tietysti monta kertaa Eräjorma mökillä olluna ja rantasaunalla ja pilikkikömmänässä ja vaikka missä, mutta ei sillä ole silti. Silti kun yksi tai, vai onko peräti kaksi kanisteria öyhytetty poltto. Tuossa ei joku pikkutilikka, mutta sillä saadaan testattua tuo valoori. Kyllä tämä samalle näyttää, niin tämä on jo purettu auki tuo niittaus joskus tässä vanhassa sydämessä. Ja se on luultavasti jo niin kuin yritetty nostaa sitä kangasta kertaalleen tässä holokin sisässä ylöspäin. On muita käsityön jälkiä tuossa. Niin sille on ehkä tehty ne. Tämä on 30 uusi syvän tämmöiseen. Eli katsotaan tämä hammasrattaan puoli ja tuo ura tuosta ja kötöstetään vain syvään paikalle. Nythän se alkaa tavoitteet tuonne rattaalle, niin voidaan tuosta kieputtaa se tuonne pohjaan. Tuon syvemmällähän se ei meneekään, kun siitä loppuu se hammastus. Minäkäs minä jo hukkasin sen tiivisti. Nyt kun katsotaan vielä, että ei säreitä tuota tiivistettä samalla kun tämä pyöritetään tämä tötsä kiinni.
Noin. Joku sillä vielä jupruilloo vähän sen vastaan. Joo, ei siinä ollut kuin uutuuden jäykkyyttä vain. Nyt kun pistetään öljyt pönttöön ja odotellaan, että maalit kuivuu siinä ulkokuoressa, niin päästään testoamaan. Niin vähän oli ainetta, että ei edes polttoaine mittarissa viisariroina värähtelemään. Voihan värähtelevä viisari. Kyllä se kun tätä hölskyttää, niin se liikkuu. Siellähän on vaan rautalanka, jonka päässä on semmoinen korkkipuinen koho, että kun se polttoaineen pinta nousee. Polttoaineen pinta kun nousee, niin se koho nostaa tuota keppiä ja samalla vääntää tuota indikaattoritappia tuossa ähveä kohti. Ja nyt se on emptyä kohti tuossa. Vaan se on kuitenkin, kunhan se immeyttyy nyt tänne, niin se on siinä. Hittaasti kuivaavat ne peltiosat. Minä niihin rotjasin niin paljon maalia, että tässä mennään ikä ja terveys ootellessa maalin kuivumista, mutta siinäpä tulikin mieleen, että leikataan tuo lasi uusi nyt. Kävin lasiveiten ja tuommoisen jämäpalan hakemassa vanhaa ikkunalasia. Tämähän on halakkeillut sen näköisesti, että tämä on ihan tavallista lasia tämä entinen kurkistusikkuna tässä. Mitenkäs päin tämä tullokkaan? Kasataan tähän tämmönen viitteellinen asetelma, että nähdään, että minkä kokoinen siivu se pitää oikein leikata. Tuostahan lakkaa mitat suohon jo. Onpa kyllä lähellä. Lähellä, mutta ei ihan. No se ei sovi noin pitkä. Pakko leikata ehkä tällä lailla noin päin ja katkaista sopivan pituinen pätkis. Kehys on saanut pikkusen tälliä.
No jäihän siihen tietenkin se viilampea jälki tuohon. Jos pitänyt vähän jollain hiomalla pyöristää noita kanttia tuolta, niin se olisi paremmin onnistunut. Otetaanpas vähän harjalla vielä tuosta kakkendaalia poikkeen. Olihan sinä sen verran maalit jo kuivahtanut, että minä saan tämän just ja just kasattua. Pikkusen on semmoinen nihkeen tuntunen tämä maalipinta, mutta ihan jo selkeästi kosketuskuiva alkaa olla. Eli pistetäänpä ropponen kassaan. Sepä alkaa olla nyt siinä, kun on mudderit kiristetty. Katsotaanpas tipahtaako se tämä tänne nyt holahtamalla niin kuin se kuuluu. Jostain se takertellaan. Se ei ole vielä pyöreä tuo alaosa. Mun pitää vielä vähän vääntää tuota. Nämä kannakepellin palaset ottivat tuohon öljysäiliön reunaan kiinni, niin se ei sopinut menemään. Vaan minä pikkusen väänsin sitä pyöreämmäksi tuota muotoa, niin nyt se lunksahtaa mennä sinne paikalle niin kuin pitää. Ja yläosa mennöö kiinni, kun tuosta naksaa otetaan noin. Se olisi periaatteessa nyt valamispiste tulet siihen. Tuon näköinen liekki pallaa. Otetaan pikkusen pienemmälle. Mennäänkö se liian, niin kun se isommalle mennään nyt. Pitäisi sininen liekki olla, missä on pikkusen keltaista siinä päällä. Joten niin on vähän tuommoinen epätarkka tuo säätö. Se osaa olla, että se on sen verran vääntynyt jossain tällissä, että se sen takia vähän oikuttellaan.
Nyt vähän isommalla. Ehkä se pitää vain polttoa ja rimmata sitten sillä erikoistyökalulla se suoraksi tuo pää, kunhan se vähän hiilettyy. Siellähän se palloa. Ja aika hyvin siitä lämpöä öhöttää nousta. Kyllä, sillä joku kömmänä vielä lämmitettä ensi talvena. Pikkusenhan se tämmöiseksi kuhmuseksi jäi nyt, mutta onhan tuo tyylikkäämpi kuhmusenakin kuin tämä Aladdini. Tämä on vähän tämmöisen teollisen muotoilun näköinen avaruusaja ihme, niin kuin olisi Putnikista tipahtanut moottoriten. Tuossa tuli mieleen, että onkohan, kyllä on. Siinä on säilytyspaikka tuolle puhdistustyökalulle nyt. Se ei sen tartu kiinni tuohon, että ei sillä pysty säätämään, kun se pyörii hupia, mutta siinä se pysyy tallessa. Tämmöstä tänään.